Jouluradio on oikein tuttu ja sitä on tullut kuunneltua kyllä monena jouluna. Täytyy sanoa, että se oli myös yksi inspiraatio tehdä itse tuo oma joululevy, kun muutama joulu taaksepäin sitä kuuntelin ja tuli semmoinen olo, että olisipa ihana, että omatkin laulut sois tuolla. Ja sitten tuli semmoinen, että pitäisikö tehdä joululevy? No tehdäänpä se. Ja sitten se oli aivan ihana yllätys, kun viime jouluna niitä oman joululevyn biisejä siellä rupesikin soimaan, niin se oli kyllä aivan ihana juttu.